No niin, moi Panu. Terve. Kuka olet? Mä oon Panu Louha ja oon kova hifi-harrastaja. Okei. Ja millainen on ollut kokemuksesi Hifi-studion kanssa? No mä itse asiassa käyttäisin vähän tämmöistä vertausta, että mä oon pitkän linjan hifi-harrastaja. Okei. Mä aloitin jo 90-luvun alussa mä ostin ensimmäiset laitteeni 90-luvulla jo hifi-alan erikoisliikkeestä sitten opiskeluaikana kovana hifi-käyttäjänä tietysti investointien taso vähän laski rupesin sitten hairahduin tämmöiseen verkkokauppamaailmaan ja ostin niin kuin hifiä verkkokaupasta törmäsin sitten tähän klassiseen tilanteeseen, että kaikki ei toiminutkaan eikä ollut yhteensopivia ja sitten eräänä päivänä tyttäreni kanssa astuin Turun Hifi-studioon sisään, josta alkoi upea reissu 3 vuotta sitten. Okei. Onko se ollut minkälainen reissu? No se oli ensin me keskusteltiin, koska tämä hifi on ollut mulle niin kuin ihan nuoresta lähtien rakas harrastus. Okay. Me ensin keskusteltiin ylipäätänsä hifistä ja se oikeastaan siinä olikin hauskinta, että siinä jo ensimmäisenä ei ollut suinkaan tämmöinen perinteinen niin kuin kaupanteko, vaan me keskusteltiin niin kuin ylipäätänsä hifistä ja hifin maailmasta ja kokemuksista ja harrastuksesta ja sen jälkeen lähdettiin niin kuin porautumaan itse asiassa että niin kuin ajan kuluessa siihen, että millä tavalla voitaisiin kehittää tätä mun silloin olemassa olevaa systeemiä mä satuin törmäämään silloin eräänä elokuisena päivänä, kun tyttäreni kanssa oltiin Turun keskustassa asioilla, niin kun menin Hifi-studioon, niin satuin törmään Lauriin Laurin kanssa meillä oli erittäin mielenkiintoiset ja hauskat keskustelut ja kuunneltiin musiikkia ja puhuttiin hifistä ja lähinnä vaan halusin tämmöisen nostalgiatripin näyttää tyttärelleni, että parikymmentä vuotta sitten iskä aloitti hifi-harrastuksen näiltä nurkilta ja mentiin vaan katsoa mitä se on tänä päivänä ja siitä se tuli syttyi sitten uudestaan. Okei. No miten nämä meidän kotikäynnit on mennyt? No se on oikeastaan itse asiassa se niin kuin yksi tärkeimpiä arvoja mitä mä näen, että kun me lähdettiin siitä, että se tavallaan niin kuin aikuisella iällä taas olisi mahdollisuutta ruveta tekemään uudelleen investointeja ja täydentämään sitä olemassa olevaa laitteistoa, niin me sitten Laurin kanssa keskusteltiin ja Lauri sanoi, että hän mielellään tulee katsoa, että mitä me voitaisiin tehdä koska mun laitteistossa ei ole kysymys vaan pelkästään siitä, että se on sisällä, vaan mulla on ihan ulkokaiutinjärjestelmät paljuille ja porealtaille ja sitten tietysti sisällä on järeitä niin Lauri tuli käymään ja Hifi-studiolla tultiin käymään ja sitten me suunniteltiin yhdessä, katsottiin vaihtoehtoja ja se mikä tässä on niin kuin arvokasta on se, että ei tarvi itse niin kuin yrittää löytää sitä oikeaa ratkaisua ja päätellä, tilata väärää komponenttia, huomata, että se ei toiminutkaan ja sitten olet siinä jumissa, niin kuin verkkokaupan kanssa seikkailtiin. Vaan tässä on nimenomaan, kun lähdetään rakentamaan sit korkealaatuista hifiä, niin se on vähän niin kuin kokeile periaatteella, että mistä saadaan se maksimaalinen ilo irti. Ja se on juuri ollut tämä niin kuin suurta, että ei ole vain yhdestä kotikäynnistä, vaan tässä on niin kuin useita kotikäyntejä ja me ollaan niin kuin etitty niitä oikeita komponentteja, vaihdettu paremmin yhteensopiviksi ja näin rakennettu sitten tämmöinen unelma. Okei. Ja mitä laitteita olet ostanut ja miksi?
No itse asiassa sehän vähän lähti sitten niin kuin perinteisesti sanotaan niin lapasesta, että mulla taitaa olla siitä alkuperäisestä laitteistosta, niin mulla on jäljellä yksi internet radioversio ja sitten CD-soitin, joka sekään ei ole enää kiinni näissä laitteissa, mutta se itse asiassa mitä on ostettu, niin ulkokaiutin sarjoja, mulla on saunaan integroitu kaiuttimet kylpyhuoneeseen, mulla on Exposuren vahvistinsetti, PV:n 802, mulla on Riffin subwooferi ja siellä on todella paljon Rottelin päätevahvistimia, Nadin vahvistimia. Siellä on itse asiassa laitettiin niin kuin oikeastaan kaikki. Kauniimpaa musiikkielämystä saa hakea kyllä. Vertailukohtana vaan itse, niin olin erään suosikkiyhtiöni konsertissa tuossa 2-3 viikkoa sitten. Joo. Livenä tietysti musiikki on kivaa, kun siinä on tämä visuaalinen puoli, mutta soundillisesti niin ei pääse edes puoleen väliin siitä, mitä mä saan omassa kotiympäristössä. Okay. Se on ja mä oon kyllä niin kuin siitä iloinen, että mä sattumalta kävelin vaan silloin aikoinaan 3 vuotta sitten Turun Hifi-studioon pienelle nostalgiamatkalle teini-ikäisen tyttäreni kanssa ja siitä me lähdettiin Laurin kanssa rakentamaan sellaista upeata polkua, joka sitten tällä hetkellä ollaan niin kuin aivan omissa stratosfääreissä ja se on musiikki on mulle tärkeä ja rakas harrastus ja nyt mulla on ensimmäistä kertaa mahdollisuus tehdä se maailman parhaimmalla tavalla. Et sen parempaa elämystä ei saa edes niin kuin live-konsertissa. Aivan. Ja kuule, kiitos sulle, Panu. Kiitos.